Geocacheria pitkästä aikaa, herra Jumala, aloitetaan Oulukardilla. Jos me saadaan alle 20 000, niin sitten me ei olla tervetulleita enää Ouluun takaisin, mutta tässä sitä ollaan. Ei saatana, nämä on sensuroitu, elää sensuroi. Oulu Lumijoki, hetkinen. Mitä tuossa lukee? Linnukka, kirkko, linnukka, siis vittu palaa, ala Limingasa. Hei! Ui, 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 ui. Eikä olla. Pakkohan meidän olla. Taidekoulu kansanopisto. No ollaanhan me. Mutta missä vitussa? Työväen talo. Niin, niin. Täällä näin. Joo, joo. Mut siis mistä me lähettiin? Värminkosken tie. Linnukka ja kirkko. Liminka ekana. Miettikää, pitkästä aikaa pelataan geocacheria ja sitten tulee Liminka ekana. Hetkinen, ei Raahen tie, kun tänne. Pilasta. Tuossa on Värminkosken tie ja Linnukkan tie. Noin. Onko numerokin Limingasta, herran jumala? Tuleeko täydet 25 000 pistettä heti ekaalla? No ei kyllä tuu, kun me ollaan nyt jossakin Kuusamon tiellä. Kiiminkiin 9 kilometriä. Hetkinen, Kuusamon tie on tämä. Missä on Ylikiiminki? Tuolla. Tuosta käännetään vasemmalle Ylikiiminkiin. Eli me tultaisiin niinku täältä suunnasta sitten. Mut silti kuitenkin Kiiminki on tonne. Miksi vasemmalle käännetään, jos tänne päin mennään, niin Kiiminki on 9 kilometriä, eli käytännössä tänne päin. Mut sit kuitenkin niinku... Niin täältä tullaan, niin yli Kiiminki. Eli me ollaan sitten jossain tässä. Oi, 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 ei ihan, ei ihan. Eiku niin, joo, Prison Simulator on ne gängi. Viikonlopuksi Ouluun. Kova. Kunhan ei tuota porttikieltoa, niin kuin minä otin. Kemis. Viikonloppu Kemis aiheuttaa pahennusta, niin sen porttikielot kaikkiin paariin. Tämä on vittu sama tie. Varjakan kartano. Hetkinen, onko tää Lumijoen varjakka nyt sitten? Muumitalo! Kattokaa. Onko oikeesti? Joku on tehnyt lasten taloksi muumitalo. Naantali, naantali. Varjakka Oulu. Täällä on varjakka. Olisiko me täällä? Vittu! Oulusalossakin on varjakka. Välikiiminki. Ylikiiminki. Ei oo. Mutta eihän se tarkoita, esimerkiksi jos on välilihaa, niin eihän se tarkoita, että pitää olla ylilihaa ja alilihaa ja keskilihaa. Peherrys. Mikä vittu on peherrys? Siellä on Oulusalon varjekka. Osa se pitää nyt tietää, että niitä on useampi. Alatemmes on, mutta ylätemmestä ei oo. Temmes on. Temmes ja alatemmes on, mutta ei ylätemmestä. Niin kuin esimerkiksi liha on. On väliliha ja liha, mutta ei ole yliliha eikä keskiliha. Ei vaan oo. Hei, ollaanko Tyrnävällä?
Onko täällä Tyrnävän pottuviinatehas? Shaman Spirits pottuviinatehas on siinä, eikö ookki? Ja on. Ja on. Ja viinaa tulee. Viinaa tulee ihan pikkusen. Vittu, justiinsa auto meni tuohon. Eikö se olikin siemenperunakeskus? Onko nämä ne Muhoksen keinosiementeet nyt täällä, mikä oli siinä? Kato, siellä on se alatemmes. Mutta ei ole ylätemmestä. Keskusta. Siis Tyrnävällä me ollaan. Leppiojantie Tyrnävä. Menee täältä Tupoksen APC:ltä lähtee. Tässä on Tupoksen APC. Tämä on Leppiojantie tässä. Anteeksi, Tupostie. Tämä muuttuu Leppiojantieksi kohta. Pituut muutu. Tuossa on Leppiojantie. No niin, ja Tyrnävän mylly. Elikkä siemenperunakeskus. Tuossako me oltiin? Kuinka kaukana me oltiin tätä tietä? Ollaan me aika kaukana. Tuossa on tuo pikku mutka ja sitten ennen tuota isoa mutkaa, elikkä tuossa. Uhuhu. Mikä on välilyönti? Eiku niin, se on tässä näppäimistössä. Mikä on välilyönti? Voi vittu. IT-asiantuntija tässä, terve. Mä rupesin miettiä jotakin niinku siis urheilutermiä, kun ylilyönti. No, mutta eihän ylilyöntikään mikään urheilutermi. Voi vittu. Vittu, sitä on tyhjy. No, mutta eikö alilyöntiä? Eikö alilyöntiä oo? Tampereella on lihaa sulaa, niinkö? En mä tiedä, onko Shaman Spiritsiä enää olemassa. Kattokaa, siinä on joku vetänyt toniitsin. Toniitsit on vajetty. Taas on sama tie, Leppiojan tie. Kempele murtu. Tyrnävällä me ollaan. Mikä vitun välilyö? Mistä nää puhuu? Kyllä mä oon tätäkin tietä mä oon ajanut. Oon monesti ajanut tätä tietä. En vaan muista, että miksi. Jakanut postia. Jäin nuorena postiin. Jokisilta, joo. Olen jakanut Jokisiltaan postia. Siellä on Jokisilta. Mutta mitenpä näistä tiet, mikä vitu tietä mä oon? Tämä on tuos. No ei paha. Niin Turussa on pallivaa. Vai missä se pallivaa? Turussa. Kattokaa. Just yli 20. Miksi se yksi? Eikö niin se yksi meni tuonne Oulusalo ja Lumijoki väärin? Mutta Oulukortti on Oulukortti on taskussa vielä. Saatiin leimaa passiin. Nyt leimoja passiin. Nä. Eikö miten se meni se biisi? Mikä otetaan seuraavan? Paini finisheri olisi kovaa kyllä välilyönti. Tai välilihalyönti olisi parempi. Turku. Katsotaan päästäänkö pallivahaa. Lurkus Turkus. Mikä vittu tuo? Osmunder. Eikö niin ovaava oli tää karttakuningas? Millähän sitä lähtis käymään Turussa seuraavan kerran? Tämä on erittäin tämmöinen kappale kauneita Turkua. Ihan siis niinku, tästähän se Turku on kuullut, tästä vitun hiekkatiestä.
Niinku viimeisen päälle, joo. Viimeisen päälle hiekkatie on nyt kohillaan, joo. Joo, tässä Turussahan me ollaan selvästikin. Ei puhu, että hei, nyt tuli joku kauppa. Motonettiko se? Onko se Motonetti? Oliko Motonetti? Eikö se olikin Alko? Supermarketti ja Alko. Ja Seppo Tapio ykkönen. Tästähän voisi jo tietää, että onko tuolla jotkut kuntoportat vai mikä tuo? Laskettelukeskus. Hirvensalon hiihtokeskus. No niin. Ei kannata Turkuun tulla. Siinä on. Se, meillä on Ionin chatissa on kahdenlaisia ihmisiä. Pitäisikö tulla Turkuun? Ensimmäinen sanoi, että ei tänne kannata tulla, ja toinen sanoi, että ilmoittele, kun tuut, niin saat kaliin. Siinä on Duality of Ionis chat. Otappa siitä nyt selvää sitten. Musti ja Mirri, missä on Hirvensalo? Onko se Turus? Onko se kaukana Turusta? Humiikkala, Jäkäärlä. Jossain se vähän kauemmana pitää olla, jos sulla on laskettelukeskus. Ai saari. Oi, täällä on saari. Margareetta Camping. Onko se joku Elden Ringin bossi? Mistään tuossa on tuommoista vihiriä, niin eiköhän me siinä olla. Ai täällä on joku golfi. Niin, ja hiihtokeskus. Joo, joo. Ja siinä oli se Alko ja supermarketti. No ei paha, ei paha. Aika hyvä. Lähiö. Nyt on lähiö. Nelonen ja nelikymppinen. Mikä siinä oli? Legaatin kuja. Legaatin kuja. Legaa. Lausutaanko se legaa? Paavinkatun päiväkoti. Siinä. Kohtuu asiallista. Nuntiuksen kuja. Aivan siis. Tää menee jonnekin tänne tuota. Kärsämäki. Turussa Kärsämäki. Itäharju. Mä sanon, että Itäharju. Oli Halinen. Räntämäki. Mikä vittu tuo. Miekka mukaan, kun lähtee Hirvensaloon. Niin vittu. Moikka Tino. Oliko palli jossain? Missä vilahti palli? Palli! Eikö se pitänyt olla palli vaha? Miksei K Supermarket palli ole palli? Siinä olisi K Supermarket palli. Pallin palsta. Mä luulin, että Nunnavuoren Pierun pelto. No niin. Vittu. Niin kuin joku ala-asteella se striimi olisi. Palli ja Pieru. Ne ei lakkaa ikinä olemasta hauska. Alapää vitsit. Oho, nyt on lukaali. Nyt on kuule lukaali siellä. Ai että. Varmaan Saku Koivuassu siellä. Ainoa kuuluisa turkulainen, joka mulla tuli mieleen. Mä en tiedä, asuuko se nykyään Turussa, vai asuuko se Amerikassa, vai Kanadassa. Ispoinen, Ispois. Ei se ole Suomia itse, saatana. Varissuo. Eikö Helsingissäkin ole Varissuo? Pirunpeltos oli, joo oikeasti. Nunnavuoren Pirunpelto. Niin totta. Vähän semmonen wrong side of heaven ja righteous side of hell meininki. Huhkola. Tiedättekö mitä? Mies oli aavikolla ihan janoissaan. Ja sit se näki pullon maassa ja viimeisellä voimilla meni sinne, otti se pullo.
Huhkola. Pyyhki hiet ja joiden. Mitäs mieltä olit Nurmikalta tosta vitsistä? Huhko. Mutta missä on Huhkola? Täällä meidän pakko olla jossain täällä. Mitä vittua? Tuolla on Varissu. Vaala. Sekin on Oulussa. Huh, Pepsi. Niin, joo. Niin, joo. Joo. Olispa siistiä päätä tuolta Kalliolta pääelä alas. Sielläkin on hieno talo. Otetaan Mikko Koivu asua siihen. Kummata Koivuja. Papisaaren katu. No niin. Palli ja pappi on eri asia. Papin saaren, eli saari. Ruissalossahan on ruisfestivaali. Papin saari. Kultaranta. Horja. Röölä. Joo, varmaan jossain täällä. Ei perkele. Täällä on Papisaari. Eihän tää ole mikään oma saari. Tää meni ihan huijaukseksi. Eihän yksi saari. Miten se voi olla yksi saari? On monta asiaa. Pikisaari, Jänessaari, Papinsaari. Kaikki on sama saari. No, can do this will, baby doll. Uusi lukke. Meksikolainen pyörätuolipotilas. Aika rampa. Rai Raisio. Raitisto. Ruispiis. Alkaa olla aika unhinged meeninki. Pitäisi lähteä syömään jäätelöä. Ei tästä tuu muuten helvettiäkki. Skandia rent. Rendia skant. Ei taida Turussa olla hirveen montaa skandia rentti. Keskusta. Kirkkonummi seuraavana, otetaanko? Eikö se ole sama asia kuin Tampere? Kiitos Jereestä oikein paljon. Lähemmin. Minähän on niin helppo mies, että rahalla saa. Kun se jiirataan, niin silloin vejetään vittu vaikka yöhön asti. Ootas nyt rautatieaseman lähelle ja sataman lähelle. Missä menee rautatie? Jos on rautatieasema. Satama olisi suoraan eteenpäin. Missä on satama? Täällä. Mä ollaan jossain tässä. Keskusta oikealle. Mä ollaan jossain tuossa. Ei, me oltiin mukaan noin lähellä. Ei saatana. Fölläri kaupunkipyöräasema. Miten mukaan noin lähellä oltiin? Coop at Pint. Onko hyvä paikka? Yli 10 000 Turusta. Kyllä mä sanon, että absolute win. Ei se ois paljon paremmin voinut mennäkin. Ai on hyvä paikka. Pitää palata käymään huomenna sille. Mikä Hirvesalo, eikö Kirkkonummi? Eikö se ole osa jotain suurta ja mahtavaa?
Ollaanko me pelattu tätä ikinä? Ei ole pelattu entäs. No niin, let's go. Oottehan te samaa mieltä. Toinen sanoo, että hyvä ja toinen sanoo ihan ok. Eikö ne ole ihan... Eikö ne ole ihan samaa tarkoita? Okei. Hyvä paikka olisi niinku aika makia. Kun tierlistelee ja sitten ihan ok, ihan jees. Tällä tiellä mä oon varmasti ollut ennenkin GeoGuessrissä. Tää näyttää niin tutulta. Tämä auto on tullut ennenkin meitä vastaan. Onko se kuppari? Cup and pint. Sanotaanko sitä kuppariksi? Ei nyt varmaan ihan hirveen hyvää ole, jos 5 vuotta sitten käynyt niin. Tai sitten Turku on vaan niin täynnä hyviä paikkoja. Tai sitten vaan syö harvemmin ulkona. Onko se syöttölä vai juottola? Se näytti ravintolalogolta. Se ei ole vissiin pelkästään juottola. Sitä saa vissiin ruokaakin. Jossain Kirkkonummella varmaan. Eikö Kirkkonummi on tässä Espoon lähellä? No niin, tähän on. Te mä ajattelin, että se on jossain Turussa, mutta niinhän se onkin Espoo Kirkkonummi. Kuntaliitos. Joko se kuntaliitos on tullut? Espoo, Vantaa, Kirkkonummi. Näyttää ihan neidon kalliolta. Nyt lähtee äänikin oikein. Kato! Melkein täydet pisteet. Dildopingoa kupparissa. Mitä sinne dildopingossa tehdään? Tarkoittaako se, että palkintona on dildoja? Vai miten se eroaa normipingosta? Eikö normipingossa ole kahvipaketteja palkintona, niin pitäisikö se olla sitten niinku kahvipakettipingo? Vai erotellaanko pingot sitten niiden palkintojen vuoksi sitten eri kategorioihin? Vai onko se joku semmoinen, että sinne pitää vielä omaa dildo mukana, että siihen voi osallistua? Piirretäänkö sinne sillä dildolla ne rastit siihen omaa pingolappuun? Niin, että seksillä on jo paljon. Niin, justiinsa. Nehän on vissiin ihan kuuluisia. Tai siis yleisiä. Onkohan Tuusulassa? Ei tai olla. Onkohan Tuusulassa pingoa ollenkaan? Niin, joo. Mä ihan tässä dildoja vaan mietiskelee. Pitäisi löytää meidät tältä jostain. Hammaslääkäri. Tuommoinen pitu kyltti hammaslääkäri. Mitä helvettiä? Missä se on se hammaslääkäri? Onko tämä nyt ihan legit hammaslääkäri? Tuolla kun se on. Kirkkonummen hammaslääkäri. Mutta onko mummo dildopingoa? Kyllä me ollaan jossain Kirkkonummella selvästi. Jolkby, legendaarinen hammasharja, eiku hammastahan, eiku mikä se oli? Se oli, joo, täällä se on, kato. Mario Dent ja hammaslääkäri. On se vaan. Kyllä se täytyy uskoa, että siellä joku hammaslääkäri siellä oli. Näyttää ihan punaiselta tieltä. Ollaanko me Ahvenanmaalla? Ei me olla. Ei täällä Kirkkonummella ei kyllä ole hirveän paljon mitään tunnistettavia tämmöisiä maamerkkejä. Toisin kuin Turussa näköjään oli vitusti tunnistettavia maamerkkejä. No oli sillä keskusta luki, niin silloin tiesi, että ollaan keskustasta. Täällä ei edes lue, että täällä on keskusta missään. Mutta kun hammaslääkäri ja sitten se on joku vitu autotalli. Eiku tänne toiseen suuntaan. Mitä tuossa lukee? Top Nordic. Oh, Top Nordic. Nyrkkely kerro. Mitä helvettiä? Hän on ollut Kirkkonummella päinkään. Veikkolas. Luki sinä joku party.fi. All party.fi.
Sahti Kaisa. Nyt löytyy. Sahti Kaisa. Tuonne pitää lähteä. Mikä tämä on tämä paikka? Veikkola. Kato. Tuusulasta. Harmi, ettei mene näin mitään tietä. Pitäisi kiertää kehä kolmosen kautta. Sahti Kaisa. Oi vittu. Kulliumallekin tuli takaisin, kun ruvettiin pelaa oikeita pelejä. Harmi, että missä sit Kulliumalla sen, tiedellisesti viimeisen. Mutta mä voin laittaa sulle vaikka SMS-llä sitten, että kuka sen tiedellisesti ykkösiksi tuli. Joo, kun mä laitan SMS-llä sulle sitten. Olihan sulla vielä SMS. Vastaanotin. Nyt ollaan vittu pellolla. Pellolla. Pello. Pello. Peuramaski. Kehä on okei. Kehä on kyllä sillä, se on hyvä paikka, sillä pääsee mihin vaan. Paljon autoja. Onkohan tuossa kirkkonumme kaikki autot? Musta tuntuu, että tässä varmaan on. 1, 2, 14, 22, 22, 45. Juna on mennyt viimeinen, mut siitä 5. Jesterbyn kaari. Överbystä löytyy Jesterby. Ei löytynytkään. Jesterby löytyy Jesterbystä. Miten me voitiin saada saman verran pisteitä kuin Turusta. Hei, me ollaan Voyager. Onpa hieno. Onpa hieno saavutus olla Voyager. Miten meillä pöytäkin hajuu. Kouvola, Kuopio. Olisiko se Kuopio sitten? Meillä on Kuopio representattu niin hyvin. Savolaiset representtaa. Eikö onko Kuopio tässä Savossa? Missä se Kuopio on? Pirkanmaalla. Kyllä se Savossa varmaan. Tuolla on 46 tykkäystä. Se Q&A ei tule liveen. Mä nauhoitan se Q&A off-streamissä. Ja se julkaistaan sitten, kun tulee 5000 subscribea pelikanavalle. Muistakaa käydä striimin jälkeen Ionisaatio Gamingista katsoa kuntosalisimulaattori-video, mikä julkaistiin tänään. Oho, otinko mä Kouvola vai Kuopio? Hei, sanokaa, otinko mä Kouvola vai Kuopio? Nyt on saatana. Niin kuin Limingassa Lännen Heikki. Kato, joku on laittanut tommosen aijan tuonne. Siellä vetää huumeet. Varma huume. Ihminen siellä astuu. Miten on se edes ovia joissain noissa? Niin on, on varmaan sama se sille on saatana. Siellä se huumekauppias on. Ai. Huumetalo. Kuopion. Kummassa me nyt oltiin? Keneen grilli? Morris Weevi. Helvetin hyvin menne. Pohjoisaa. Tää on Kuopio. Me pelataan Kuopio-mappia. Niin kuin näette, tuolla lukkee. Kuopio. Kooni kuin Kuopio. Kylpylähotelli Rauhalahti. Matkailukeskus Rauhalahti. Lahti, eli se tarkoittaa, että se on veden rannalla. Ja missäs meillä on Rauhalahti? Vasiikkasaari. Tonne joutuu kaikki, jotka vasiikoi Kuopio huumetaloista. Leväsen rilli. No niin, onhan täällä oikeita Kuopiotietoja. Majalahti.
Maljalahti, Rauhalahti. Missä meillä on, tuossa on Maljalahti, Honkalahti, Telkkistenlahti, Likolahti, Vanhalahti. On vittu Lahteja, on Kellolahti. Vaikuttava ote. Kettulanlahti, Hietalahti. Välilihalahti, Naurislahti, Kinnulanlahti, Neulalahti, Savilahti. Ei vittu, ei täällä ole Rauhalahtia. Rautaniemi, ei kun Rauha, Hukanniemi, Pieni Neulalahti. Ollaanko me enää tässä Kuopiossa, saatana? Sammanlahti, Siikalahti. Vittu, tää on vaan ihan Lahtia täynnä koko pöllöhö. Arila. Etelään niinkö? Siellä on Rauhalahti, vittu, let's go! Kylpylähotelli Rauhalahti. Mistä me lähettiin? Tässä on joku asutusalue tässä jossain vieressä. Olisiko tässä? Ei perse. Tuolla on Leväsen grilli. Floosytatto. Siellä huumetalossa on tommonen floosytatto. No niin, Vasikkasaareen joutu. Eka Lahti, mikä tuli vastaan, oli Rauhalahti. Miksi Kuopissa kasvaa näin paljon pihilejä marjoja? Onko siellä joku maan happipitoisuus? Emäksisyys. Onko siellä hyvin emäksinen maapinta? Maan kuori. Mitä olette mieleen Kuopion maapinnan emäksisyydestä? Pihilejä marjoja kasvaa ihan vitusti. Sivaa! Ei ollutkaan joku... Siva at home. We have Siva at home -värit laitettu tuohon talloon. Joo. Selvästi me olemme jossain päin tuoda Kuopio. Kuopiossa ollaan. Ei helvetti. Kattokaa nyt tuota taloa ja miten ne kehtaa. Miten ne kehtaa. Ei mielipidettä. Miten voi olla, että ei ole mielipidettä asiaa? Vittu, keskellä tietä kävi. Tämä on iso, meillä on keskustassa. Tämä on kaksi tietä. Kuopion keskusta on se, missä on kaksi tietä. Karhunpesä pub. Mitä vittua? Karhunpesä on muuallakin. Kempeleissä on karhunpesä. Onko hyvä paikka? Onko vörtti? Menomesta. No niin, asiallista. Missä täällä on kaksikaistainen tie? Missä täällä menee kaksi tietä? Tässä. No eihän vittu, tää on moottoritie. Eiköhän se tässä jossain ihan holleilla oo. Oho, ei se ollut ihan holleilla, joo. Siellä menee kaksi tietä. Leopardi. Magiakeittiöt. Mä käyn kyllä Kuopiossa hirveästi viettänyt aikaa. Mä siltä käynyt kalakukkua ostaa niinku pitääkin, mutta enpä juuri muuta. Nyt ollaan Rampis. Puijonlaakso vasemmalle ja keskusta oikealle. Eikö Puijonlaakso ollut tässä? Eli me ollaan tässä Rampis. Mä sanon Rampi. Mä sanon Ramppi. Vittu, 5000 pistettä. Täydet pistet. Onko paremmin tätä peliä enää pelaat? Ja Petonenko on ammattilaisten alue. Porttikieltopaikka. No, sitten kun mulla on se miljoona subscribea
YouTubessa ja sitten kun mä teen ammatikseen tätä ja mä voin ottaa pienen lomaa, niin mä teen sitten semmoisen vlogi, maakuntareissu. Mä järjestän meet and greeti jokaisen karhunpesä ja se mitä Suomesta löytyy. Tää näyttää ihan Amerikalta. Amerikassa on tällä, että tässä on etupiha näin ja toinen etupiha sitä vastapäätä. Ja pienet tiet jätetään tienposkeen ja... Tässä olisi niin jenkkipihaa kuin voi olla. Just niin, GTA-slummi. Tämmönen aijattu ja tommonen pikkunen portti, rautainen metalliporttikonki. Ja... Sitten siellä on viimeisen päälle puutarhakalusteet on hankittu kyllä ihan nyt on top notch puutarhakalusteet. Ja sitten on niinku, ihan tosta voisi heittää kuseella vaikka naapuriin. Niin lähellä on. Olisiko tämäkin sillä petosessa sitten? Joku vähän hienompi asutus oli tuolla petossa. Ei ollut kuin nurmikantahan täällä oli. Nurmiranta. Petosen katu! Häh? Se oli petosessa. Mut siis se oli kuitenkin vähän ylempänä. Ah oh shit, here we go again. CJ lähtee. Jaa, tässä on tämmönen tie, joka menee, ja sitten on kaivinkoneet tuossa, ja sitten on tie myös, joka menee kaivinkoneen ohi, ja kaivinkone on sitten tuossa, ja tie sitten tässä, ja tästä voisi mennä tietä pitkin näin. Ja mikäs täällä tulee sitten, tie kakkonen. 22. Tie 22. Jumanke. Ja tie 45. Tie 22 ja tie 45. Kiitos Vitkaliber oikein paljon. Elokuun ensimmäisestä lahjalossautuksesta. Kukahan se voitti sen heinäkuun lahjalossautuksen? Siellä tuli, viime kuussa tuli paljon lahjalossautuksia. No tietenkin, kun me päästiin Elden Ringin läpi ja muutenkin oli hyvin ja saatiin 100 tilaajaa ja muuta, niin oli hyvä, hieno kuukausi. Tehdään tästä kuukausista vielä parempi kuukausi. Otettiin viikon lomaa tuossa kyllä ensin, mutta ei se mitään. Mä oon monta päivää tässä aikaa tykitellä. Mitähän me huomenna keksittää striimissä? Melkein miljoonassa ollaan kohta. Pitääkö se huomenna lähteä Kuopioon striimaamaan? Kellosta katsoen. Subscribe-määrä. Vittu, saiskohan älykelloa YouTube subscribe-mittari? Varmasti sais. Puijonlaakso. Ai niin, me piti katsoa ne karpot animaissani. RPT. Olisiko Bear Simulator? Tämä tie tässä, Niuvan tie. Kato, oli. IT-tukikeikolle Niuvaan, niinkö? Niuvanniemi. Eikö se ole joku mielisairaala? Eikö kahvila? Niuvanniemen kahvila. 13 800. Asiallinen meininki. Katsojapelejä. Mitähän katsojapelejä? Ai siis... Tuo... Mikä se oli tuo... Levyraatia. Mä pelaan suikageimiä. Huuetaan chattiin ja asioita tapahtuu. Mitä se tarkoittaa? Olisiko semmonen striimi, että huuetaan ja asioita tapahtuu? Mitä asioita, niin se jää nähtäväksi. Mutta tärkeintä, että huuetaan. Testataan GTA RP-servuja. Sehän oli aika katsoja pelejä.
Otetaan nyt vielä pari. Eihän tässä mitään. Eihän meillä mikään kiire ole. Jäätelyä ehtii syö vähän ajan päästäkin. Mikä me tätä seuraa? Otetaan Helsinki. Vittu, minä en osta teidän Kuopiosta ja Kirkkonummesta tien mitään. Tuossa on paljon tykkäyksiä. Ja siis se piirustus, missä oli niitä piirustuksia ja sit niitä piti arvailla. Kartik Pouni. Kartik on striimi. Niin, niitä autopelejä. Joo, niin, niitäkin he oli. Amiraalin katu ja Merikasarmin katu. Eli ollaan jossain satamassa. Satamasta lakkaa, kun satamasta lakkaa. Kurkitoimintakeskus. Kyllähän tämä pitäisi varmaan tietää, jos tuntisi Helsinkiä, mutta minä en tunne. Kun minä olen Oulusta. Kunhan minä näitä Helsinkejä tiedä, kun minä olen Oulusta. Missä vitussa on tämmöistä? Ei te oikeasti tiedä. Jossain rannalla tämä kyllä. Onko tämä siellä siis ihan Ullanlinnassa? Tai siis siellä vitu? Ei. Mikä vitun paikka tämä on? Kyllä tämä on pakko olla jossain siellä. Oho, mihin suuntaan me nyt mennään? Joo, pusikkua on kyllä. Ihan perkeleesti pusikku. Perkelettä on pusikku. Oliko sillä joku kuseella? Kyllä me lähdetään tuonne Ullanlinnaan. Tänne, täällä me oltaisiin jossain. Jossain täällä. Skaatuttenissa oltiin perskeles. Siellä on noita Merikasarmin katuja ja laivasto. Joo, niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. Oho, mikä vitu paikka se tämä on? Wow, mitä siinä tapahtui? Kontit tuli vasta. Täällä on numeroidut parkkipaikat. Venesatama tämäkin. Tuolla näkyy joku paikka. Alue on varattu. Olisiko tää niinku täältä näkyy sitten niinku tuo, niin olisiko tää jossakin Kaitalahes? Hei, Rajasaari. Hei, vittu. Oliko sillä näsinneula? Vittu, siinä on kans. Onko toi se sininen näsinneula? Just samaa kuin mikä äskenkin. Helsingin LVI-huolto, justiisa. Vittu justiisa. Nyt on taas pikkuteitä ja... Ei saatana. Hei, nyt ollaan Ruoholahes. Eikö tässä ole se sittari? Vittu, ollaanko? Jos toi on se sama näsinneula, mikä näkyy äsken, niin siellä oli lähellä Ruoholahti. Onkohan nää niin vanhoja, että tässä ei näy sitä sittaria? Eikö me oltu äsken... Me oltiin äsken tuolla. Nyt oltais täällä. Eikö vaan? Mihä? Eikö me oltu verenrannalla? Vedenrannalla? Mitä helvetti? Baari 7 veljestä. Kaikkia sitä kuuluu. Alppipuisto. Nyt ei kyllä mene hirveen hyvin. Miksi toi on sensuroitu tuo talo? Onko toi joku kuuluisa maamerkki? Keltainen kerrostalo. Kuseenkeltainen kerrostalo. Ei perkele.
Nyt on pikkukatua, pikkutalua ja pikkukatua ja on. Mitä? Limingan tie. Mitä? En tiennyt, että tämmöstä on Helsingissä. Limingan tie. Herra Jumala. Missä on Limingan? Nyt pitää selvittää. Tämä näyttää ihan käpyylältä. Voitsiko jo mallisen? Eikö tää on vähän liian iso paikka käpy? Miten tää on näin pitkä tämä tie? Liminka on myös pitkä. Kaikki Limingasta tulevat asiat on pitkiä. Niin kuin esimerkiksi Limingan tie. Ja nälkä vuosi. Eiku nuijasotahan se oli, mikä käytti. Eikä nälkäsota. Eikö, onko semmoista sotaa olemassa kuin nälkäsota? Kato, tämä jatkuu ja jatkuu vaan. Ei helvetti. Vieläkö tämä on Limingan tie? Mennäänköhän tämä Liminkaan asti? Varmaankin mennään. Pentagrammeja roi. Kato. Nuijasota ja tosi nuijasota. Ei vittu. Ei saatana, ei tämä enää voi olla Limingan tie. On se vieläkin. On perkele pitkä tie. Ai Vuosaareko tämä meni? Kaikki tiet vievät Poriin. Tämä menee Poriin asti. Nyt se loppu. Siihen se loppu. Päätä päiväsi Limingan tielle. Voisiko tämä siltikin olla jossakin täällä? Käpyylässä. Kato, no ei. Ei täällä mitään Limingan tietä on, mutta tuolla menee Limingan tie. Se muuttuu ison niityn kaduksi. Eli Limingan tie menee täällä Kumpulassa. Arabian rannan lähellä. Niin, joo. Selvä. Auramiehen päivä. Ravintola. Mikä ravintola? Onpahan vaan ravintola. Hei, mä haluan eläintarhassa, eikö olla? Mammutti Monttu. Vittu, Korkeasaari. Missä ne mammutit on? Ja ovi jätetty auki. Päätä päivässä. Näkeeköhän täällä eläimiä? Kissapuisto äkki. Lumivuohi. Ei näy lumivuohi. Umpikuja. Oi paska. Oi paska. Syötävä puisto mustikkamaa. Mitä helvettiä? Oi, me oltiin ihan väärällä. Kaikista huonommat pisteet tuli Helsingistä. Nyt meidän pitää ehkä ruveta lopettelemaan, koska rupes nokkaa niinku tittaa täältä raapimaan nokkaa vasaralla, eiku haarukalla. Veittelee haarukalla, että raapimaan nokkaa. Mulla meni niin ääni tossa, toi Elden Ringin tierlisti oli vähän, vaati vähän enemmän puhetta, mitä mä arvasin. Meni heti ääni paskaksi. Pitää ottaa
uudestaan geogesseriä. Geogesseriä tässä syssymmällä sitten. Kehon kutina tier listi. Vittu, tehdään heti huomenna. Eikä tota enää animoita. Hei, kiitti kun olitte messissä. Oli mukava. Mukava taas. Tehdään jotain muutakin kuin pelata Elden Ringiä. Niin.